Tervetuloa mukaan Massiikka 61 pelivideoiden pariin ja Minecraft jatkuu uudella sarjalla Sokerimaissi, koska viljojen mansikkaa silpoili hernettä eli hernettä ja sokerimaissia, niin näistä sitten tulevasta toukokuussa julkaistaan Minecraft Vadelma, joka on varma sitten tulossa myöskin tulevaisuudessa, että ehkä pari vuoden kuluttua, ei varmaan ensi vuonna, mutta sitten seuraavana pensasmustikka, tyrni, toi karhuvatukka ja sitten karviainen nimiset Minecraft-sarjat, mutta näillä mennään siis nyt siis tämä herne ja sitten sokerimaissi, otan ne jo nyt, koska niitä viljelen, niin otan sen mukaan nämä sarjojen nimet, eli mitä 20 erilaista sarjaa aina ovat tekemään, vaan nyt jatketaan maksimissa 8 sarjaa, mutta nyt näillä kolmella sarjalla sitten katsotaan, minkälainen tästä tulee. Ihan ensimmäistä kertaa siis aloitetaan tästä yksin pelissä. Sokerimaissi on uusi. Luodaan uusi maailma, sokerimaissi. Maailman nimi olisi pitänyt äsken kirjoittaa tähän. Sokerimaissi. Että olisi tarvinnut sitä kirjoittaa edes. Sokerimaissi. Kyllä. Sitten maailman arkku mukaan. Muuten on sitten ihan randomilla luodaan tämä, en tiedä mitä tulevan pitää. Ei mitään tietoa, mihin joudutaan jännityksiä. Kylä on sitten, joka me etsitään. Kylä pitää saada ja sänky pitää saada, ne asiat pitää saada. Muuten mistään ei tule mitään. Kylä ja sänky. Ja niin kuin sanottu, 50 minuutin videota videon pitrate on nyt 10 000, aikaisemmin se oli 7 000, eli paljon laadukkaampia videoita kuin mitä. Taas mä oon täällä tämmöisessä maailmassa. En mä halua tämmöiseen maailmaan. No, millä mä saan tätä? Saakohan tän täällä? Missä se arkkuu? Mulla pitäisi olla arkku jossain. Näkyykö arkkua? Ei täälläkään näy arkkua. Mulla pitäisi olla jossain arkku. Missä se on? Missä mun arkku on? Miten mä pääsen tonne? Onko se jossain tuo ylhäällä? Tää huipuun mun arkku. Mä otin, että tuolla on arkku. Mä ihmettelen, mihinkä se arkku joutuu. Täällä se on. Mä saan jopa... Ihmissä oli vedessä. No. No hyvä, että sain... Otetaan noin ruuat tuolla pois. Ei kuolla nälkää täällä. Mikä tää tulee? Eikö toi pitää olla tossa? No joo, mutta katsotaan miten toi. Onpa kiva maisema taas. Nyt ei olla kyllä merellä. Samanlaisessa biomissa ollaan äskenkin. Lähtyisikö mä lähteä tonne? Tuolla olisi metsä.
Meillä on kyllä sänkyä. Täällä ei kylää ja mailaa halameja. Meidän täytyy... Mitäs me täytyy tehdä? Mun täytyy ensimmäiseksi varmaan yrittää... Kaivaa joku maa sisään sitten. Minä tuonne etsii metsää nyt. Otetaan vähän näitä tässä mennessä. Saadaan tikkuja. En tiedä. Mä en ainakaan tähän maailmaan jää, kun täällä ei vettä. Me ollaan jossain autiolla. Meidän pitää kaivautua joku alle. Olisi kiva löytää sänky. Siis lampaita. Lampaita on vaan niityillä. Niitty ei maina halmeen. Kun yö tulee, niin mun pitää kaivautua maan sisään. En tiedä, missä olen. Ihan on utopiaa. Se on vaan talsittava. Me ollaan jossain metsässä. Tää on jäänyt kuivan näköis paikka. Mennään vaan eteenpäin. En yhtään tiedä. Sit mennään kaivaa yritetään maa sisään, jos me ei enää On aika, on kyllä aika rajun näköinen maisema. Ei mitään tietoa. Samaa maisema, mitäs tuo päin olisi. Ei oo vesistöjä, vaan aina uusi tommonen biome. Seuraava. Tuolla olisi puita, mutta en tiedä. Olisikohan tässä biomessa kyliä? Ehkä tarpeeksi kävellä. Sitten niinku sanottu, me kaivelutetaan joku tommoseen luolaa, missä se aurinko on huipulla. Ei oo niin vielä. Se on kyllä jyrkän näköisiä pudotuksia. Tuolla olisi puita. Vaan tuolla päin. Tuollakin on metsää. Nyt on kyllä vähän hankala tilanne. Pitäis mennä alas. Alas ja ylös. Mikäspäin meidän pitäis mennä? Ei mitään tiedä. Se, että jos pääsee millään kiipeillä tätä. Joku luola me halutaan. Tää kautta. Tähän nyt pääsee kyllä tietysti. Täällä on, tuolla olisi metsä. Kai me sinne päin mennään, missä tuon puita on. Onneksi täällä ei ole kauhean semmoista hiekkaa. Kylällä yritetään, että kylässä on sänkyjä, ilmaisia sänkyjä. Yksi sänky mulle. Kattokaa, mikä hiekkaa edellä mahtuu. Hiekka erämaa.
me mennään niin kuin sanottu maan sisään sitten. Ei me ole muuta vaihtoehtoa, ei me voida tänne niin kuin maan päälle jäädä. Se on ihan varma. Täällä on tämmöinen maa. Tässä voitaisiin kaivaa vähän makkaa. On tuo syvä vai? Missä aurinko on tuo? Tuolla on haa, kattokaa mitä löytyy. Kylä, antakaa kylä mulle. Nurmikko löytyy, mutta olisiko täällä lampaita? Sittenhän se elämä on, tonne meidän täytyy kyllä mennä. Tämä on aika jyrkkä pudotus. Mennään tästä. Kolme lammasta, kiitos. Lehmiä olisi, mutta ne lehmistä halutaan. Mm. Onko tää lampaita? Kolme valkoista lammasta, niin mitään muuta en tarvi. Sitten on elämä pelastettu. Hevosia, lampaita. Ei lampaita, nähnytkään. Nyt on kohta mentävä maan sisään. Koska lampaita ei näy. Nyt on mentävä. Vaihtoehtoja. Ei ole vaihtoehtoja, ei. En tiedä, koska tulee päivä. Koska päivä tulee? Ei se alkaa ihan heti tu. Tietyllä tavalla mä haluaisin tehdä tohon kyllä semmosen semmoisen. Tuossa kulmittain voisi saada. Nyt sieltä voi putoa jotain örkkiä niskoa. Kaivaa. No ei haittaa mitään. Sompi putoaa. Joo. Miten mä kyllä näet tästä sitä taivasta? Pitäisikö me
voinut tohon laittaa sen. Pystyy ampumaan lyömään mua. Nyt mä pääsen nurkalle tänne piiloon. Ei se kai siellä ketään tule. Mitä sun se oikeastaan? Tässä mä näen tonne. Tuossa tulee päivä. Mä täytyy olla tää nurkan takana, ettei se ne näe. Tarviin kiveä enempi. Tästä hakku. Siellä on joku luola. En mä halua sinne luolaan. Se on kaukana vettä ja täällä on luola. Ei, mutta nyt täytyy ottaa tästä tallennus. Tähän tallennetaan tämä peli. No niin, palataan sinne sokerimaissimaailmaan nyt. Pelataan tätä peliä. Siellä oli luola. Me ei voida mennä sinne päin, siellä on luola. Se on vaarallista lähteä luolan suuntaan. Saanko nyt siitä niinku jotain tehtyä? Mulla ei oo jakkaa. Toi raaka toi kala. Raaka lohi. Mä noita voi tehdä, mutta kyllä. Vartuatte päivää. Tää maan sisällä on jotenkin turvallisempi olla, kun siellä ettei tuu mitään taas niitä. Mä niin mä olisin tarvinnut ve. Ei tervakotilla ei kyllä taas saada. Tehdään se vene. Mä en kyllä tiedä mitä mä veneen teen, kun lähdet olemaan. Mä haluan tää maan päällä, mutta tehdään nyt vene kuitenkin, jos tarvitaan jotain vesistä joskus ylittää. Mitäs sitten? Ei nyt. Niin on se ollut sitten. Mennään sit tota. Päivä tulee, ei tule päivälle.
Ei riitä. Ei riitä. Täytyy olla 8. Mä saakkaan näin. Täytyy olla 9. Voisin alhaalle päin. Hakut on tarpeellisia. Yksi päivä tuottaa Helsingin väliä. Perästin. Mikä siellä on? Sehän on perästin. Se olikin toi. Täällä on pakko mennä tuonne. Täällä tuu tänne. Ei se tuu tänne. Tuu paljon sataa. Se päivä alkaa paistaa, nyt se alkaa valostua, kun se sade loppuu, tulee valossa. Kokeillaan tuosta vielä tehdä näitä. Päivä vai yö. Päivässä loppuu. No, en tiedä. Otetaan tähän tallennus ja kohta jatketaan. Rohkene millään jättää sitä siihen, jos tulee joku hyökkää sinne ja niin koskaan pikku zombi tulee sieltä. Tai sokerimaissa. Joo, joko se päivä sade loppuu, no en tiedä. Kai se sitten on päivä. Yeah.
pystyy säilyttämään. Sumpi tulee satamaan. Se on kauheasti sompu, ja me tonne voi lähteä, jos tuot sadessa loppua. Koko ajan vaan sompia löytää tänne päin. Kaukaat nekin. Vaan tänne. Kaikki on varmaan nyt siellä. Pitää varmaan odottaa se säädön loppuun, koska kaikki lähistön somput on täällä. En mä voi mikään lähteä, jos siellä on sataa. Vittu tappaa voi aina. Tuo päin ei oo lampaita. Lampaita ei tuo täällä päin. Miettii, että oot tota noita. Mä vittu noin lehmiä tappaa, vaikka mä saisin niistä. Haalisi. Zombit tapari. Kirjoilla. Tää on lampaita. Possuja täällä on. Kuulisat tää lampaikki jossain. Tuo hevonen. Mutta täällä on lampaita, ootte tiedättekö yhtään lampaa. Mä tarvitsin kolme lammasta, kiitos. Tuo on ensimmäinen, mutta tuo on harma. Ei sitä mitään väliä. Kaikki lampaat. Hei, tuo on kaksi lammasta. Se on kyllä päivillä. Muista lampaista väliä. Mitähän? Se on joku luova. Mitä tää on? Siinä saadaan. Äkää hyökätty, ei nyt. Laita se nyt. Vai sitten kun enkä. On tää vaikeeta. Ei pysty nukkumaan. Mä oon sänkyä vie. Moi. Otetaanpa lammas, toi on punainen lammas. Ei. Se vaaleanpunainen, onks toi? Miksi? Tai se on vaaleanpunainen lammas. En tiedä. Kaikki lampas, mä haluan mä possuja vois tappaa. Mikälähän nyt tappaa lammas? Tarvitaan lihaa tulevaisuudesta. Nälkä tulee taas jos sattuu. Kaverin yhteyttä joudutaan. Tarvii. Lampaitakin voisin enemmän tinttaa. Tää on kauhea sade päivällä. Mikä meidän lampaat hukkasi? Kaikki. Oikeastaan voisin noin lehmätkin ottaa pitää. Tästä nahkaa. Jos voi auttaa jotain. Hevosia.
Äsken nyt on enemmän. Miten ne on pakatus? Mä hukkasin lampaa. Tuolla on yksi lammas. Hyvä kaikki lampaa, koska me jäädä taas. Me tänne koskaan tulla enää. Lähdetään ettei kylää. Onneksi saatiin sänkyyn, niin päästään nukkumaan jo. Hyvä, yöt ei enää vaiva. Tiedätkö se Seppa missä on? Mennässä Seppaa kolme vihille. No ja mä viitti tappaa sitten, sulla on lapsi. Lapsi ku. Mä oon pikkunen. Mä niitä liitti, äitiä liitti tappaa. Ei se oo kivaa. Tuolla on jotain. Täältähän mä kyllä taisin tulla. Tuolla. Nyt tässä niinku... On mulla yksi nahka. Pannaan se tohon. Tuollakin on poikainen. Se saa olla siinä. Mä nyt teitte. Poikaset saa olla. Tuolla olis possuja. Onneksi mulla on sänky. Mä laitan enää. Ai niin muuten, kun mä saan sängyn, niin mun pitää tallentaa tää. Mitä on se kauhea asia, jos joutuu aloittaa alusta, jos ei oo tallentanut sänkyänsä. Enää ei voi olla. Tuhoutua. 18 minuuttia aikaa. Otetaan noi possut tästä kanssa. Kaikki liha tarvitaan talteen. Tonne. Mikä vähän tää on vähän possu karka. Tykkään kyllä possuista, mutta karka. On kyllä nopee. Kyllä nää riitä. Nyt meillä on varmaan tarpeeksi lihaa. Tuolla on possu. Lisää lampaa. Kaikki lampaa. Mitä se siellä vesistön takana on? No ei voi mitään. Hypitää, Pasella hypitää. Terve! Tarvitaan nämä, tehdä kaikki, tuolla musta lammas, kaikki lampaat mulle, koska... Ai, miksi se sinne puto? Älä nyt sinne puto! Toi on paha monttu, paha monttu. Musta lammas mulle kans. Ikävä häätä itseään tappaa. Montas mulla on nyt lampaa villaa. Mulla alkaa olla täynnä. Pannaas toi tonne. Vielä olisi possuja, en mä tiedä, onko mä possuja. Tää on pahan näköinen honttu. Siinä on kuin luola. En halua luolaa putoa. Onneksi mulla on sänky. Ja possu. Moi. Täällä on joku noita jossain. Kyllä pitäis löytää seuraavaksi. Hyvä vetä. Kauniita unia. Hyvä tehdä tulee. Missä me ollaan? Muten mehän voitais ottaa hiekkaa tästä. Miten me voidaan ottaa hiekkaa? No niin, peitetään toi.
Otetaan vähän hiekkaa. No kyllä tätä hiekkaerämaata haluta, se on varma. Lätetään pois. Täällä ei ainakaan. Voihan tää tietysti täälläkin olla kyljämme sit sama. Otetaan nyt vähän hiekkaa, saadaan sitten vasio tehtyä. Joudutaan mennä, ei jouduta mennä. Se on sänky. Tuossa olisi meri. What? Se on toi punainen alue tuolla taustalla, mistä me varmaan tultiin. Olisiko me mentävä tonne päin? Tonne päin. Tuolta kun me tultiin. Niin. Tuolla olisi kyllä. Me olis mennä kyllä tonne puolelle takaisin. Se hypimme ve uimme. Nyt voi. Tää on turvallisempi mennä. Mennään tonne. Yritetään löytää kylä. Kylä pitäisi löytää. Se on meidän seuraava tavoite. Mikään muu ei ole tärkeämpi. Kylä. Ja toivotaan, että ei pudota mikään rotkoa. Täältä tätä pettää. En tiedä kuinka pitkä kävelymatka tulee, mutta onks toi joku katto? Onks toi joku kylä? Vau! Wow. Se on kehmä, mä luulen, että siinä on niitä. Niitä. Oi oi oi, mikä ravine! On pieni mutka matkas. Miksi tää ravine jatkuu? No, kyllä on kauhea ravine. Huhhuh. Mikä siis rotko. Pääsenkään nyt vakautta. Tänne päin tänne sitten. Toivotaan, että ei pudota rotkoa. Vai jatkuuko tää mereen asti? Ei pyry kuinka. Se loppu tonne. Onneksi se ei ole ihan kylän kohdalla. Ihme, että meillä on näin hyvä säkä tänään, että löydettiin toinen kylä näin nopeasti toiseen mappiin. Se on tuo metsä. Mikä ihme, että siellä on, niin, no siellä on kirkkokin niillä. Sinne me ollaan matkaa. Täällä on hevosia. Siellä on kaikki pois. Hyvä. Meillä täällä on puita. Täällä on kylä. Kohta me turvehdytään. Ah, uusia asukkaita. Me tänne me muutetaan. Oi oi. Usko, missä on asukkia? Yhtä asukkia. Missä tulee? Terve! Moi! Mitäs kuuluu? Niin, minäkin pompin. Jehu. Mitäs tuollakin on kylä? Mitäs, onks teitä muita asukkia? Tämä on ainakin tommonen. Tää on vähän hankalan muotoinen tää teidän kylänne. Ja vaikee puolustaa. Mikään mä tekin? Terve! Moi, mitäs kuuluu? Kattomaan teitä. Huhhuh, siinä on, ei tässä ollutkaan semmoista, eikö teillä ole semmoista uimapaikkaa ollenkaan täällä? Mä luulen, että teillä on semmoinen uimapaikka. Tästä tulette just jotenkin keksiä, niin tossahan on kyllä tommonen mäki, että siinä olisi yksi vaihtoehto tehdä siihen mäen päälle. Täällä on mehiläisiä. Mehiläinen. Mehiläisiä olisi siinä.
vaikeeta. No. Mitäs me nyt tehdään? Mutta nyt kuka niin? Tähän tätä tumaa. Tässä olisi tämmönen mäki. Tähän mäen päälle voisi tuolla kyllä mäki, mutta tää olisi tässä keskeiseen paikalla. Tästä voisin kyllä. Täytyy vaan alentaa, jos menee ne korkeja, mitä haluaa. Ja isomman alta tästä, että siellä... Tässä on hukkapala. Oli vaikkoa. Omega. Voisin. Tässä olisi parempi paikka. Tänne ei tule nimittäin kyläläistä niin paljon. Tänne näitä tavaroita. Toinkaan on tää. Millään meina haluaa mennä. Raakaa lihaa täällä on. Nukutuspa tunne. Me ei ole millään halua mennä. Noniin. Hoho, villat voitaisiin laittaa tänne. Puitakin voitaisiin laittaa tänne. Olla ihan. Onks tässä pimeä? Ei se kai mitään haittaa. Päästään nimittäin jatkamaan purkuhommia. Tuolla on meidän purkupaikka. Tätä me puretaan. Otetaan tää vaikka ihan alas tästä ja tehdään. Oh, tää on kiinni. Tää on ihan alaskii tää maahan asti. Tää on koko mäki pois, ja se tehdään tän paikalla uusi rakennus. Niin täytyy kiipeä. Niin aurinko laskee. Niin. Aurinko laskee. Me voidaan tehdä...
pistää näin korkein. Hyvä, että pidetään tässä toinen sänky, tehdään toinen sänky vielä. No niin, tästä mulla ei olekaan, mutta nyt muuten sitä tätä. Kannattaa tää muuten jättää tänne. Tehdään vaikka toinen vielä tonne. No, jos me tarvitaan jotain rakentaa. Tohon voidaan sitten tehdä lukkaan. Ei nyt ollutkaan. No sänky. Tää varmaan nämä. Tehdään semmonen matka tota. Kirkon torni on hyvä paikka pitää tota sänkyä, koska tänne ei tuu kyläläisiä nukkumaan. Nyt me ollaan aika kiitos sänkypaikasta. No ja sitten se on helppo muistaa, missä se on se sänky. Mä menisin, jos mä puran tän koko mäen pois ja teen tähän tilalle monikerroksisen. Ai ai, nyt mulla loppu, ei loppunut. Paljon on 32. Meillä on vielä 3. Miten se on? Niin 3 minuuttia. Otetaan tää koko mäki pois ja tehdään tähän oma kylä. Mutta meillä on enää 50 minuuttia. Saattan ihan alas asti, koska se on helpompi rakentaa sitä tähän mökki sitten. Samaa korkeudet kun noitten kyläläisten mökkit. Mä haluan semmosen oman mökin tähän. Siihen sitten monikin semmonen torni. Semmonen korkea torni, mutta ennen kuin aletaan aitoja tekemään tonne koko kylän ympärille tehdä aita. Ei kauheasti aikaa ajan. Jos saa aina nopeasti pitäisi aita tehdä kyllä. Mites paljon me otetaan alaspäin sitten? Hyvät hiekkamaat tuolla. Tää on mehiläisiä. Me olet mehiä. Älä nyt. Moi. Mene nyt muualle siitä. Älä minua vaan pistä. Mehiläispesä. Tuota ei parane, kun joo, siinä on mehiläispesä. Siihen ei parane sattua. Meillä ei muuten nyt enää sitä. Mutta meillä on aika loppunut, että tonne rakennetaan. Mä voisin oikeastaan tehdä tänne semmosen väliaikaisen ratkaisun. Panna tuohon vaikka tommonen akaasilankkuista tehdä tommonen merkki. Ihme rakennetaan oma mökki. Tälle, joku tähän tasolle se mökki aloitetaan siitä sitten. Vai olisiko se tää kirkon korkeus? Kirkko, olis kyllä hyvä korkeus tehdä kirkolle. Moi, mäkin tulisin. Lasken, että täällä nyt ovee kiilaita, mun pitää tänne tulla. Noin. No niin, tänne lopetetaan. Jatketaan seuraava kerralla.
tämä on sitten tuota noin niin sokerimaissi Minecraft, ensimmäinen osa, video numero 2640 ja Assika Kuusius kiittää nyt seurasta ja näkemiin.